Onks joku hätänä? HKL tavoittelee entistä suurempaa kohderyhmää opetusvideoilleen. En oikein ymmärrä tätä laitetta. Informointi reittimuutoksista, uusista kulkulinjoista ja matkakorttien ominaisuuksista on tähän asti jäänyt kaupunkilaisten keskuudessa liian vähälle huomiolle. Ai tänne. Juuri siihen. Juuri siihen. Aika monimutkaista. Tutkimusten mukaan nuoret aikuiset ovat juuri vaikeiten tavoitettava kohderyhmä, mitä tulee ylipäätään valistukseen. Helppoa kuin pyörällä ajo. Vastaavasti taas HKL:n omat kampanjat ovat tutkitusti sitten kenttäkäyttäytymisen myötä tavoittaneet huonoiten nämä nuoret 13-19-vuotiaat kaupunkilaiset, ja näin ollen me ollaan päätetty tehdä tällainen täsmäisku. Näinkö? Nyt me ollaan Setera-tutkimuskeskuksen kanssa toteutettu tämmöinen iloratikka kampanja, joka pohjaa nimenomaan näiden nuorten omiin kiinnostuksen kohteisiin vapaa-ajan käyttäytymisen suhteen. Ja toivotan sitten tietysti hyviä tuloksia. Painanko liian lujaa? Ei. Teen näin. Painanko kakkoseen? Iloratikka-kampanja näkyy katukuvassa ja mediassa. Kampanja kestää puoli vuotta ja sen jatkon kohtalo on saavutettujen tulosten varassa. Mahtuuko se sinnekin? Tule jo sisään. Me odotamme sinua.